Ei mulla ole kotia. Katsokaa, hyvät ihmiset, tää on Jengi Viihtyy podcast ja näette tässä vastapäätä, niin kaikki se antaneen miehen. Mä oon aivan, muistatko sä MM-kisosta joskus, aivan loppu. No, miten sit ollaan? Sanoin nää keisarit tosta meidän tuottaja-keisarikaapista. Niin... Täytyy korjaa, sä pyysit. Hei. Nyt mä katon keisaria ja keisari katsoo mua ja... Menikö viikonloppu? Sitä meni. Voin kertoa. Sullakin? Meni. Pääsit sä nauttimaan nyt yhtään? Pääsi. Mä katoin. Ja se erosi silleen, että nyt tästä viime vuosien tapahtumasta, kun jengi tuli aikaisemmin vuosi repiä sieltä kojusta selfie, niin nyt ne tuli siihen baaripöytään ja piti koko ajan, kun mä istuisin terassilla keisari kädessä, niin koko ajan piti nousta ylös ja ottaa kuvia. Sulla on pohkeet, mä katsoin ihan jumissa. Aivan jumissa. Pohkeet ihan jumissa. Kyllä mä sanon, että nyt täytyy, ota se kapteenin rooli, oo se kapteeni, komentosilta, varpaat kastuu. Tää pallo on ihan sulla. Pärskähti. Atte, pallo on sulla. Tää on ihan vetovastuu sulla. Oo sä hinuri. Hinuri tänne. Kuulostaa hirveet, on hinuri. Siis takki on aivan loppu. Aivan loppu. Mutta kyllä mä ymmärrän, jos äijä painaa nyt muutama päivä märkää tossa ja sitten vähän hampurilaisia tai miten ne tehtiin. Kyllä. Tää alkoi torstai aamuna ja loppu eilen illalla ja se on jatkunut tämän päivän. Nyt tosiaan maanantaina nauhoitellaan. Niin hyvää alkanutta viikkoa. Tämä on tosiaan Jengi Viihtyy podcast ja tässä on, minä olen Atte Salminen. Tiedätkö muuten miten, itse asiassa tämä viikko kun saadaan, tai tämä jakso kun saadaan pakettiin, niin mehän ollaan lomilla sen jälkeen. Sä pääset huilaamaan. Luoja kiitos. Jutellaan vähän sun lomasuunnitelmista, niin mulla olisi idea, voitaisiin järjestää yhdet festarit lomilla, eikö lomalla yleensä aikaa järjestää kaikki? Lopeta. Ei, mutta mä haluaisin semmoisen, tiedätkö, 3x3 metri teltto ja jengi myys, tiedätkö, eri makkaroit sieltä. Mä haluaisin semmoisen. Oi luoja. Mitä? Voi luoja. No. Voi luoja. Kerro nyt parhaat palat, mitä siellä on, mitä on menikö kaikki hyvin? Kaikki on hyvin. Siis jotain... Väsynyt, mutta onnellinen. Onnellinen, takki loppu. Sen takia hänet tehdään. Kyllä sä tiedät, vanhan tapahtumatuottaja hinuri, että takki on tyhjä. Kaikki se on antanut ja tälleen se pitää ollakin. Kyllä. Ja tää viikko, kun piikataan kasaan, niin sit tosiaan Atte on ihan oikeassa, että kyllä nyt on aika huilata sit vähäsen. Ja tää podcast ei ole se rankin juttu, mitä tässä on nyt tehty. Että tässä joutuu avaa vaan suuta. Niin, tässä vaan höpöstää. Sanotaan, että ensi vuonna, Atte, mulla ei ole omaa ruokakojua Grill & Chill -festareilla. Se menee koko ajan pienemmäksi. Joo, nyt on sitten, mulla on semmoinen selfie-koppi. Ja se on yksi poletti. Akvaario. Ja mä lupaan, että tuolla selfien määrällä me just Hemulinkaan, eli Akseli Herlevinkaan tuossa väriteltiin, että jos yhdellä kolikolla tai ruokapoletilla saisi yhden selfie, niin me voitaisiin ostaa sullekin kultainen mersu tuohon pihaan. Mutta sehän fakta, nyt just katsoin jonkun jutun, niin ennenhän pyydettiin nimmareita, niin nykyään se on selfie. Se on sitä niin, että, mutta sehän vaan merkki siitä, että on tehnyt asioita oikein, niin se kannattaa olla tyytyväinen. Just näin. Ja kyllä äijä olisi saanut olla jakaa. Sua kysyttiin paljon, missä oot, niin en ole veljeni vartija. Silloin porttikielto, mitäs kaikkea mä keksin aina, että kikka ei päästä. Se on kun levittää tommosia huhuja aina. Niin no pitäähän mun jotain keksiä, eihän mä voi sanoa, että se ei vaan halua tulla. Ja mutta sitten kyllä äijä saa tulla sinne niinku räsynuke, niin kuin näit, mulla on mahassa on mustelmia, että mä oon ollut nyrkkeilysäkki. Sitten se on hyvä, kun jengi humaltuu, niin hei, voitko seistä päällä, että otetaan kuva silleen, että no, voin. Voitko ajaa samalla yksipyörästä? No en. Mutta sä tiedät, kun tehdään tapahtumaa, niin totta kai mä ymmärrän sen, että pitää olla se normipuoli, mutta vippitilahan pitää olla just sen takia, että sä oot siellä rauhassa. Sä katsot sen aidan toiselta puolella, vaan tuolla ne haluaisi jotain sulta, mutta ne ei vaan saa kiinni. Ja sitten kun mennään oikein ylös, niin sit on vippi. Eli mä en saa sua Grill & Chill -festarille ensi vuonna ilman vippiä. No miksi mä tulisin revittäväksi? Ai saakeli. No mä hoidan sulle jotain, mä lupaan. Ei se joo. Mutta kävijöitä kävi paljon.
Oli paljon. Sää oli, tää on jännä tää viikonloppu, niin tuntuu, että se osuu aina tuo sää siis hyvin. 3 vuotta osunut putkeen. Ei, mutta se on hyvä ja noin sen pitääkin, koska sää on paras vihollinen meille tai pahimpi vihollinen meille. Se on ainut asia, mihin ei voi itse vaikuttaa. Kyllä. Ja sitten toinen on tietenkin työntekijät, että niihin voi vaikuttaa. Mitä sä viittaat tuolla? Onko tuossa joku? Mä viettaan meillä siis tosiaan oli huikea jengi. Kiitos kaikille. Oli huikea jengi. Nuorisolla tuli, kyllä sä tiedät, stifluja, että tosiaan haluaa olla hyvä kaikille ja antaa vähän juomalippuja. Mutta sitten kun samalla kun jengi pitäisi niinku olla siellä esimerkiksi poletteja myymässä, ruokapoletteja. Et me otetaan se koppi, että niitä ei tarvitse jonottaa siinä ruoka. Siinä vaiheessa, kun pummitaan drinkkilippuja enemmän kuin myydään poletteja, niin se rupeaa olemaan aika hyvä. Ja sunnuntaina tosiaan piti sitten tsekkaa olosta kämpistä ulos ja ruvetaan metsästä, että missä ihmiset on, niin pitkin Pirkanmaata ja kassit on kämpillä vielä ja oli huikea setti kyllä. Nuorisolla tuli tämmöinen perinteinen stiflu eli yliastuttu. Mutta muista aina, hei, jos ne on 20 vuotta nuorempia. Niin, ne jaksaa vielä. Niin. Että tavallaan sun pitää antaa armoa niille. Milloin, onko nyt hyvä soittaa tänään vai huomenna, että he nyt pikkuhiljaa kotiin päin? Taisi kertoo, että hei, nyt on semmoinen homma, että nämä hommat ei vaan jatku enää. Me nähtiin susta potentiaalia. Mä katsoin eilen semmoista ohjelmaa, oliko se Suuri seikkailija, niin sit sanot vaan siinä, että hei, leikitään vaikka nyt Aleksi nimeltä, että sun seikkailu ei enää jatku. Kyllä mä sain tosta yhdeltä. Sun seikkailut on seikkailtu nyt, niin kiitos tästä. Aki on ollut siis Jeesaalle 3 vuotta ja Akikaan just puhuttiin tänä aamuna, käytiin läpi tää keissi, että miten jätkät on toiminut. Niin Aki sanoi aika hienosti aamulla, että tässä jätkät painoi sit 2 festarit saman viikonloppuun aikana, että ekat ja vikat. Ja mä olin ihan samaa mieltä, että kyllä se oli. Näytöt on annettu nyt niin sanotusti. Mutta hei, nämä on vaan pikkujuttuja, että kaikki meni hyvin. Ihmiset oli iloisia ja yksi ensiapu joutui yhteen. Oli mun mielestä yksi oli niin kuin... Teidän porukasta? Ei kun festarin vieraista, niin toi Helle oli ottanut sitten piikin, joku oli sitten saanut tämmöisen, onko se lämpöhalvaus? Lämpöhalvaus varmaan pyöritynyt tai nestehukkaa. Nestehukkaa, niin sellainen keissi oli yksi, mutta muuten niin ei mitään. Ja muista on hirveetä, jos sä saat Panimon pihalla nestehukkaa, niin siinä on, ehkä juotu vaan väärin juomia. Niin, siis... et jos meillä on niinku siinä käymissammiot vieressä, niin se on niin, jos sulla on siinä Hanamissa ja Panimo, missä tehdään seinän toisella puolella, niin mutta pitää vettäkin juoda, ja se on totta, joo, vesi, joo, se vähän unohtuu tuossa, kun on semmoinen hyvä kiima. Ja eihän se oli oikeasti lämmin päivä lauantai. Oli en yhtään epäilekään. Että... Mulla oli kans toi meidän kuva, ja äijäkin tuntee Raiskio Samin, niin huikea äijä. Niin se oli tolleen, että Jonttu, mulla on yksi juttu. Mä mihin se vie mut nyt? Ja myöntiin, niin meillä oli salainen sinne, me päästiin tämmöiseen kylmiöön. Okay. Silloin oli Panimo henkilökunta näyttänyt, niin siellä oli semmoinen kylmiö, missä pidettiin näitä juomia kylmässä. Pääsi viilettymään. Niin, mä pääsin sinne silloin lauantaina, niin mä vedin itteni alasti siinä. Ja mä sanoin, että älä anna mun häiritä yhtään. Et tuu vaan tähän. Sai kropan lämpötilan sinne alle 10 hetkeksi. Ai, että se oli kuin avannossa olisi käynyt. Se tekee hyvää. Sitten mä nauroin Samille, että mietin, että meikä on siellä niinku vittu alasti. Niin mietin, kun sinne olisi tullut joku Nokian Panimo, joku kesätyöntekijä silleen, että tää ei ole sit miltä tää näyttää. Niin ja sit Samilla kuitenkin kamera kädessä. Kamera kädessä. Tämä. Ja action. Ja semmonen ihan älytön putki siinä, tiiätsä. Oi herran jumala. Pystyy yhdistää OnlyFansia ja Grilletsillä tapahtumaa samaa. Toihan me puhuttiin sunkaan joskus, että on paljon asioita, mikä ei näy sinne suurelle yleisölle, mikä on hyvä, koska ei ihmiset tiedä, mitä on, pitäisi olla tai ei ole ollut. Niin. Mutta tuommoinenhän sitten, jos rupeaa henkilökunnan puheesta ei saa selvää, niin sehän rupeaa näkymään, että siinä mielessä Aleksille terveisiä, että huikeat tekemistä. On hyvää tekemistä. Mutta on joka vuosi ollut, mä miettii vaan, että aina vaihtuu toi porukka, että aina ottaa ne uudet 10 ja sitten toteaa, että ei vittu, nääkin on juoppoja. Tämä on ihan totta. Kaikista ei ole siihen vaan. Pitää ottaa konkarit takaisin. Mutta eikö sun kannattaisi
Niin mä ymmärrän se, että on kiva ottaa muutama pisse siinä, kun tekee samaan aikaan hommia, mutta pitää aina muistaa, niin, että ollaan kumminkin töissä. Mutta taitoa mä oon sanonut, että harvaan tuossa mä haluaisin nähdä Aleksin, että se olisi painaisi 2 päivää vipissä ihan täyttä laukkaa. Miten se pystyy huolehtimaan vielä jengi ihkuja ja muuta. ei se helppo rooli ole. Ei. Mutta muuten meni kaikki hyvin. Ja se Kassi mä roudasin sitten sieltä kämpiltä tänne, kaveri oli jossain. Soitti vaan, sunnuntai piti olla täystyöpäivä, kato purkupäivä, niin kaveri soittaa mulle, että mulla on hammas särkyy. Sitten laitoin kajarille, että on siinä koko purkujengi. Sitten nauroin vaan, että ai se on nykyään sellainen toi krapula. Että meillä se oli mun aikana, kun mä ryypättiin tolleen 2 päivää, niin se oli ihan rehellinen krapula, mutta nyt se on hammas särky. Okei. Pyysitte saikkutodistukseen? Joo, en pyytänyt, mutta eiköhän näytöt ole annettu. No itse asiassa jatkuu tänä aamuna, kun nyt on maanantai, nauhoitellaan, niin mun tuli aamulla viesti, että missä Aleksi on, että täällä jengi tulossa nauhoittaa podia. Joo. Mä ajattelin, että en mä tiedä, todennäköisesti se on kotona tai jossain. Se oli matkalla, niin Se soitti eilen illalla, että hei, hän voisi tulla hakemaan avaimet sieltä kassista. Niin. Mä sanoin, että no, mähän sanoin sulle, että mä tuon sen sun kassista tänne studiolle. No, mä tulin sitten avaa ovet tässä jengille aamulla. Niin kauas ne joutuu odottamaan Jesseen noin? En mä tiedä. Varmaan 2-3 tuntia. Monen aikaa sä tulit? 10. No ne oli tullut joskus 8:15. No niin, se on ihan oikeasti. Näin se hoidetaan. Mitä? Mä oon ihan syytön. Ei tää sun vika ole. Eikä tää kyllä munkaan vika ole. Niin. Jos Aleksilla nyt vaan maistuu, niin sille maistuu. Se maistuu. Mä sanoin eilen vaan hyvä, että koita nyt juhannuksen jälkeen nyt paina korkin kiinni. Että tuo ne drinkkiliput ennen juhannusta takaisin. Niin ja sit se on hölmö vielä, että se kokeilee tuolla, että joka ravintolassa toimiiko nämä drinkit. Jumala. Tuohan on kiva, mä ymmärrän siis nuorta ja hyvä fiilis. Niin ja se on hyvä ilma, niin siinä voi tulla yliastuttuja ja ei se suotakoon, sitä se on elämä. Mitä me ollaan neuvomaan? Se on just näin. Meillä ei tule koskaan. Ei ikinä. Mutta me ollaan hoidettu kyllä duunimme. No se on kyllä totta. Siinähän se näkee se ammattilaisen, että ollaan tiedätkö, tuolla ihmisten seassa ja että kumminkin muistaa tuolla, niin kuin Tismo, Leftis hoiti hyvin. Vetikö hyvin? Se veti hyvin. Okay. Juontaja. Ei tullut kuin 1 palaute siitä. Että tää pois. Niin tuli. Helvetti tää. En mainitse yhtä ruokamyyjää, mutta se sanoi, että ihan kiva, että kaikki 14 ruokakojua käytiin haastattelemaan tekijöitä ja kaikki, mutta me ei meitä sitten oterattu mitään. On huikea. Se on ihan hyvin. Ihan hirveetä, mutta mä voin kuvitella sillä, että sä olit varmaan tehnyt jonkun hyvän ajolista sille. Joo, mä laitoin itse asiassa hänelle WhatsApp-viestiä, että sä juonat tänään. Joo. Se Leftis hoiti helvetin hyvin. Hän Leftis itse asiassa eilen kiittelin vielä, soittelin tuosta matkalla ja Tismo sanoi, että hän harvittaa yksi juttu, mutta no, kun se oli päässyt tuonne Panimon katolle vetää teki Saminkaan jonkun klipin someen. Mä katsoin, että se haluaa hyppää se talo. Joo, älä hyppää vielä! Et häntä harmittaa, että joku tuli ottaa kiinni. Joku heitti narun kaula. Se olisi ollut vittu hyvä, kun... Ai vittu, jäi alasta roikkumaan! Se olisi ollut vittu hyvä, kun juontaja on hypännyt katolta, niin siihen loungein yläpuolelle roikkumaan. Onks toi meidän Timo? Älä hyppää vielä! Sitten vaan sanoltiin, että mä haluan tämmöisen oman näköisen juhlan. Tämä oli hieno sisääntulo. Tismo sanoi, Leftis sanoi, että sitä harmitti se, että kun se pääsi katolle tai se veti mikillä sieltä, niin että se ei vetänyt speedoissa. Niin. Mä sanoin, että jos sulla on yksi tuotemerkki ja sun speedot, niin miten sä voit unohtaa, että sulla on yksi duuni? Käytännössä hän ei leimannut sisään nyt. Joo. Tarkoittaa sitä, kellokortti on leimaamatta niin, vieläkin. Niin, jos sä vedät tavallaan normivaatteet päällä, eikä sulla ole speedot päällä, niin nyt jäi leimaamatta. Mutta se on hyvä, jos Tismo pääsi sisään hyvin ja mä katsoin, oli hyvin tulee somea. Sami on kyllä loistava tossa. Että kyllä. Ja hieno duuni. Oli nastaa, oli hienoa, hyvää ruokaa, hienot ilmat. Kyllä mä monelta kysyin, että tarviko ruokaa, niin aika nopeasti. Ei ollut sellaisia sikajonoja kuin viime vuonna. Okay. Eli tuossa huomasi, että myyjät oli hiffannut sen, että täällä on ihmisiä niin. Ja tosiaan oli kojuja oli paljon vähemmän kuin viime vuonna, joo. Mutta sitten ruokapoletti esimerkiksi myynti oli niin kuin noussut, eli ruokaa meni.
mikä tarkoittaa sitä, että ne oli hankkinut sinne sitä henksuja ja tiesi, että hei, nyt ei oteta ihan 80 eri ruokaa tähän, että se oli niin kuin yksi tai kaksi annosta. Ja se meni sika hyvin. Baarit veti hyvin, jengi oli hyvällä tuulella. No, ei niin kuin mitään huonoa sanottavaa. No, mutta toihan onnistunut. Ja meillä oli virallinen kävijäluku viikonlopun aikana oli 15 300. Aika kova. Sama kuin viime vuonna. No sama kuin viime vuonna. Viime vuonna oli vähän epävirallinen toi lukema, kun ei klikattu. Oliko se Aleksi laskenut? Aleksi, mutta nyt klikattiin, niin sitten kun oli väljempi alue, niin sitä jonoi oikeasti, niin tässä mä luulen, että tuossa nyt rupeaa hioutumaan toi konsepti. Tuossa oli yksi kaveri, se oli käynyt nyt 3 vuotta siellä ja se jutteli, että tämä on niinku mahtavaa nähdä, että tämä kehittyy koko ajan ja nyt me saatiin just sen jonot piikattua pois tähän 3. vuodelle, mikä oli tosi tärkeää, koska siitä tuli viime vuonna aika paljon noottia, että on paljon jonoja. Joo. Ihmiset jonotti paljon, mutta on niin ahtaat ne välit. Nyt me saatiin väljempiä alueen ja ruokamyyjille oli enemmän annoksia tarjoilla, niin nyt toimi. Kyllä. Ja sehän olisi tyhmyyttä, jos tekisi samoja virheitä aina uudestaan. Kyllä. Että jokainenhan tekee virheitä, mutta jos niistä oppii, niin nimenomaan. Se on viisautta, niin näin se pitää mennä. Tikkanenkin tietää, että on viikonloppu ennen juhannusta ensi vuonna, niin vapaana sitten. Niin se on. Milloin on kesälomat, niin se on ensi vuonna, niin just se juhannusviikko on Aleksilla vapaa. Kyllä. Ihan hirveetä. Sä oot ihan hirveä. Siis mitä mä oon? Sähän itse kerrot nyt tarinoita tästä näin. Mut kyllä mä olisin nähnyt sut siinä Keisarin loungeissa, tiedätkö, painamassa Ari Järveä. Ja tiedätkö, mitä tulee mieleen loungeista? No. Kun sä menet lentokentälle, lounge, se on semmoinen, missä istutaan ja ollaan vaan. Niin. Se olisi ollut sulle hyvä. No tervetin hyvä. Ihan saatana hyvä. Mä teen Salmisen vippi tulee ensi vuonna. ei tuu kyllä vippi. Tulee Salmisen vippi. Ei tuu kyllä vippiä. Jengi viihtyy vippi tulee. Ei tuu kyllä. Mulla on semmoinen. Tehdään erikseen semmoinen tapahtuma, missä on sitten kunnolla actionia ja pidetään tuo ruokatapahtumana. Okei. Näin, eikö se ole järkevää näin? No niin, mutta kyllä mä Salmisen vipin mä haluaisin. Voit huudella siellä löytyy. Kansalaiset. Kyllä. Joo, ja sitten ei mitään, tuossa on nyt äijällekin sitten, meillä jäi mä oon itse asiassa tänään vielä painanut ihan pitkä täyden päivää, tyhjentänyt autoa, vein teltat ja telttapainot ja sitten sammuttimet piti palautella ja sitten oli hauska, mulla jäi kuutioperunaa monta 100 kiloa ja sitten lerssikuutioa ja sitten, sä olet hamstrannut tavallaan. No siis mä halusin, että ei tarvii. Mä soittelin viime vuonna Pirkanmaata, että loppuu. Okay. Lerssikuutiot. Peruna on semmoinen, mitä mä en saa ehkä menee. Joo. No sit mä rupesin miettimään, mihin tarvii tuommoista kypsennettyä hei, aatsipoppaa. Niin. Ei muuta kuin jätkille soitto, että hei nyt olisi perunaa. Sanoin, että he ostaa kaikkia. Okay, no niin. Tänään soi puhelin, että mä lupasin, että ne saa ne tuohon mun kylmiöön. Joo. Ja tänään soi puhelin, että nyt loppuu perunat. Mä sanoin, että tunti. Vitsi, mä painoin takas tuohon ja kylmiöön, niin lihalaatikoita vielä lemppailin saakeli perunaa, niin vein 120 kiloa vielä superterassille perunaa. Kova, mutta tuolla se menee hyötykäyttöön. Joo, nyt on perunastakin päästy eroon ja vedin sitten lohikeiton, niin kuin huomaat paidastani. On syöty. Oli tuote. Ja tässä oli hauska, tässä oli sitten yksi kaveri tuli keisari Meksikaani, tiedätkö, paita päällä. Hän sanoi, hei mä kävin perjantai festareilla. Okay. Niin se oli nyt tullut sitten huppari scan-koodilla, niin hakee lohikeito. Kova. Eli pikkuhiljaa löytää sinne aatsipopan tiskille. Kyllä, ja sanotaan näin, että tuote oli kunnossa. Se on kyllä hyvä. Silloin avajais kutsuvierastilaisuudessa maistoi sitä lohikeittoa. Se on kyllä hyvä. Mä dikkaan siitä. Se on aika yksinkertainen, mietit sillä lohikeittoa, mutta tarviiko parempaa? Ei tarvi. Sun pitäisi ottaa lohikeitto tuonne grillensille. Ei se sovi sinne. Aatsipoppa, ei sovi. Ei sovi makkaraperunatkaan tai tuommoinen lerssiperunat. Lerssi, hieno tuote. Joo. Hyvä makkara, äijäkin on kehunut. Kyllä. Mä en tiedä Suomessa parempaa makkaraa kuin lerssi, mutta eikö makkaraperunat toiminut? Ei, sanotaan, että Grill and Chill Barbecue Fest, jengihän haluaa sitä savustinlihaa. Mullahan on niinku 2 isoa, mähän myin sitten viime festareiden jälkeen. Joo. Niin nyt on erilaisia, mutta mulla ei ole semmoista isoa savustinta, niin mulla ei ollut se savuliha, mutta sitähän ne tulee hakea. Siellä oli Northern Lights Barbecue, JJ Barbecue, Ottos Barbecue, Millers Barbecue ja muillakin oli sitten prisua ja paistajilla ja bulilla ja jalkoihin. Okei. Ja jalkoihin. Ja en mä sitä häpeä myyntää. Mä sanoin, että toi oli virhe.
ensi vuonna keksitään, käsi pystyy virheen merkiksi, ensi vuonna joku spessumpi juttu. Sitten mä mietin. Sitten lähti idea. Joo, me istuttiin Heimon kastike Heikin kanssa itse asiassa siinä, joka tekee. Mä sanoin, että nyt meidän pitää päräyttää ensi vuonna. Niin Heikki sanoi, että mitäs jos tehdään Lärviselle siipikastike ensi vuodeksi. Siipiä. Joo. Ja sitten mä olin, joo, mutta se pitää olla sitten brändätä silleen, kun meillä oli nyt sellainen, että mä en ole menossa Nokialle. Joo. Ja vittu melkein 15 500 ihmistä on Nokialla. Niin Suomen paskin siipikastike. Eli käänteispsykologia. Eikö vaan? Joo. Ja sit siinä lukee siinä etikessä Lärpisen siipisou, sit siinä on semmoinen pokaali, että Suomen paskin siipikastike. Niin kuin Kimekin on sanonut, että mä oon Suomen paskin golfari, vaikka oikeastihan mä oon paras. Joo. Niin ihan samalla lailla tää siipikastike, että Suomen paskin siipikastike. Sitten mä sanoin, että hei, maistapa tätä paskaa. Niin mitä äijä vastaa, kun se on helvetin hyvä. Niin. No ei tää nyt niin paskaa ole. Sitten kun joku sanoo, että vittu tää on paskaa, no hei, osaat sä lukea? Et se on paskaa. Niin mä ajattelin, että hei, itse mulla on huikeat tuotteet, tiedät sä, niin miksei niitä sit vaan? Miksi mun pitää, kun ei mulla ole semmoista, miksi mä haluaisin sellaisen ison jenkkismokeri, mä fiilistelin jo eilen illalla. No. Aivot pätkii jotenkin, väliin tulee semmoinen, haluaa vähän niin kuin joo, ja sitten naas mennään ihan, takki on tyhjä, kaikki on annettu. Mutta anna vähän happea. Niin pitää antaa. Ja se vaatii vaan aikaa. Varaillaan nyt jo kaikkea, mutta ideana se, että en mä halua ehkä panostaa siihen smokeriin, koska mä käytän sitä kerran vuodessa. Niin ja sen säilytys on taas oma hommansa. Ja niin, no ei sulle pihalle mahu enää mun savusta. Mahu ei. Sun pitäisi rakentaa se kämppä nyt. No ei oo, missä välissä. No, tässä on kaikenlaista. Sä jäät lomille nyt. Niin. Mä piikkaan sen tuossa parissa viikossa. Syksyllä sit, kun jatkuu podi, niin äijällä, että hei, mulla on kämppä valmis. Kyllä. Tadaa. Meillä on kumminkin tässä lomalla, niin tää on hauskaa lomalla, niin tämä jakso, kun mä en tiedä, tässä on kaikenlaisia vierailuja. Keskiviikko meidän Suomi-räpille, kun tuli se sarjaa, niin tuli kutsu. Okei, kova. Ja sitten mä menen vierailemaan, äijäkin on ollut vierailu. Nyt tulee tavallaan nyt niitä pohjakosketuksia, nyt kutsutaan. Niin. Se on hauska, kun me jäädään sunkaan lomalle, niin sitten me vieraillaan kaiken maailman showssa ja podcasteissa. Mutta muista sanoa ei, mutta totta kai mä ymmärrän, sä haluat promoa sun omaa juttua. No pakko nyt tuossa promoa ja sitten ehkä tuossa juhannuksen voi jäädä lomalle, että piikataan tää viikko kasaan vaan. Kyllä, joo. Muista huilaa, koska sä niin kuin mä sanonut aina, että se kroppa on sulle tärkein työkalu ja mieli. Se on mun temppeli. Kroppahan sulla on hyvässä kunnossa, mutta mieli. se prakaa. Mielen kun saa. Kato siellä. Juhannuksena. Ai. Karamba. Mä jään lomalle. Sait sä muuten luvan nyt, että tulee Jokke-pappa käymään? Jokke-pappa käy mökillä, kyllä mä vedät sä semmoisen hallitu töpseli irti hetken? Joo, ja äijät varmaan laittaa ryhmää sitten sulle, niin saat naureskella. Mä aloin nähdäkään, kun iso mies vetää sitä itkun määrää ja muuta. Nauruitkuja. Ja se menee se tunneskaala, se on kuin vuoristorata. Sä tiedät. Vittu se on. Mutta se pitää elää vaan. Näetkö, kun mä laitoin tänään meidän ryhmää aamulla, niin viikon yöunet. En huomannut katsoa. Ei ole montaa yötä vedetty yli 5 tunnin. Tässä rupeaa niinku ole mehut loppu. Ymmärrän. Mutta kannattaa pitää nyt itsestä huolta. Ja joo. Että tommonen yksi aito nollaus, sehän tekee hyvää. Joo. Se on ihan fine. Mutta sitten muuten kannattaa yrittää keksiä jotain muuta. Että kyllä. Mä itse kumminkin tykkään urheilla ja What? Ei. Eihän mun iloinen mieli johdu siitä, että mä juon alkoholia, vaan siitä, että mä oon hyvä urheilija. Muistatko, mitä Holoperin faija on sanonut aikanaan? No. Pojat, elämän ilo loppui silloin, kun laittoi korkin kiinni 16 vuotta sitten. Sitten mä näin se viime vuonna niin Watercrossissa, niin se oli lonkero kädessä. Pitäähän välillä pitää hauskaakin. Se on ihan totta, joo. Me lähdetään keskiviikkona nyt Müncheniin. Onko nyt tiistai, varmaan kun tulee jakso ulos? Niin huomenna. Joo, niin keskiviikko lähdetään, huomenna. Niin, tässä on ollut ongelma se, että kun nyt Finnair on ollut koko ajan vähän lakkouhan alla, eikä siellä oli lentäjät ja sitten on toi kabiinin porukka ollut ja nyt lentäjät oli päässyt sopuun, mutta sieltä tuli info, että hei, henkilökunta kabiinin puolella on vielä lakossa, että todennäköisesti tarjoulu tulee olemaan vettä ja keksiä. Niin sitten me todettiin, että ei me kannata lähteä sinne, että eihän siinä ole mitään järkeä istua koneessa, että veden ja keksin kanssa. Kumminkin Müncheniin lentää se 2 tuntia. Niin, mutta kyllä sä haluat märkää siinä.
Onko se mitään järkeä istua? Ei tee kannata kyllä. Ei mitään järkeä. Mutta nyt on tärkein sitten tietoa. Nyt on oppi halpaa. Noniin. Tax free auki. Joo. Niin nyt sitten otat vesipulloksi itselle tuommoisen 7-up-pullon. Joo. Sehän on vihreä. Jengi ei näe, mitä sulla on siellä. Joo. Tyhjennät sen vessassa, niin et pääse turvatarkastukset läpi. Ja sitten käyt ostaa votkulia tuolta tax freestä. Noniin. Mä sanon, kun sä painat tuohon Münchenin kentälle, sä oot vetänyt 1,5 litraa votkulia lennon aikana, niin mä sanon, että kyllä on lyhyt lento. Vaan se potkuri pyörii. On lyhyt lento muuten. On todella lyhyt. Sieltä tuli mulle ohje, että heti, hei, lava keisari tarvitaan ja sitten meidän ryhmästä yksi kaveri lupasi tuolla jallupullo, niin saadaan vauhti päälle. Niin. No ei ollut Jantta onneksi. No ei ollut onneksi. Mistä arvasit? No sama alkukirja, J. Mutta ihan kiva, mennään katsomaan gannareet vähän ja fiilistelee siinä. Eikä siis itsellekin totta kai kiva päästä, ei siinä ei mitään. Mutta meidän mammahan nyt ihan liekeä se, että kun hän pääsee ensimmäistä kertaa 6 vuoden jälkeen, tai 6 vuotta tässä on mennyt lasten kanssa, se on ollut himas. No nyt se pääsee sitten eka kertaa. Ai niin, muksut teille mukaan? Ei, no ei sen, meidät, että mä ottaisin Janta ja noiden mukaan meidän muksut. Siinähän se järkeä. No onhan Jantta ollut teillä lapsenvahtina monta iltaa. Joo, no. Harmi, että lapset ei ollut hereillä silloin. Lapset on ollut nukkumassa. Mutta joo, ei siis lähdetään ihan pariskuntareissuna sinne ja siis ihmiset lähtee ihmisinä. Teidän lapset on mukana. Mikä on sun lemppari gannareiden biisi? Just kuuntelin tuossa automatkalla, mä fiilistelin mä en muista niitä biisien nimiä vaan. Niin, tätä mä nyt rupaan. Ei, mutta siis mä just kuuntelin. Sä oot ihan niin kova fani, että älä sä nyt vittu viitti. Vittu mietti. Kaveri lähtee Müncheniin, katsoo gannareita, ei tiedä biisien nimiä. Ja kaveri vittu menee grillitapahtumaan makkaraperunten kanssa, niin en mä nyt sano, että sekään nyt vittu mikä grillimestari on. Mä olen perunakeisari. Vittu, sama kuin ei olisi mennyt tousteja sinne vittu. No viime vuonna oli. Tuleeko ensi vuonna tuottaa sitten vinksit, niin nehän on oikein grillitapahtuma juuri. Hei, cocktailtikkuja. Vittu, ai jumalauta. Et jos mä en ole kannarifani, niin kyllä makkaraperunat ei myös kuulu grillitapahtumaan. Mä en osta, mutta mikä Atte on nyt se biisi, lempparibiisi kannareilta? Hidas biisi, mikä tää on, älä viitti. No sano sä ite. Siis, pitäisikö mun muistaa muistatko sä kaikki mitä oli myynnissä naapurikojulla? Melkein. Älä viitti. Just kuuntelin, että mikä oli? En mä kattonut sitä biisin nimeä. Mikä se oli? Ei vittu, se on lähes Müncheniä. Paradise City on kova. Mutta ei ollut se hidas. Mutta joo, tuommoinen tulee, että päästään vähän irrottelee äijäkin, mä näkisin äijää siellä jokkipappana ja otat äkkilennot ja lähdet. Hyppäät jousille. Vedetään töpseliä. En mä Müncheniin nyt jaksa. Nyt mä otan juhannuksen mökille halattaa akkuja ja vetää kerran naulan päähän. Lataa akkuja. Vedän ihan kyllä naulan päähän, se on ihan ne videot, mitä on tullut sieltä juhannuksesta, niin siellä ei kyllä ladattu akkuja. Että siellä on hyvät, kun on ollut ihmiset kävelykunnossa edes. Mökin omistaja ainoakin tää selviää. Sen mä tiedän. Se on varma, se on fakta. No, näet sä Jokkipapa ja Nassesedän juhannuksen siellä? Mieti sillä, että jos sä oot mökin omistaja, ja sä et ryyppää, niin kutsut sä ihmiset vetämään naulan päähän sun mökille. Niin. Ja meidän yhteinen ystävämmehän, niin hänellä on se alko vielä siellä. Niin jo. Hän juottaa. Toi on sairas. Mutta Jallahan on syvä, nyt mä paljastin sen, mutta toivottavasti kukaan ei tiedä, että se on MC Jalla. Joo, mäkin Jalla. Mutta sehän on syvä työntekijä tonne, koska se ei juo. Kyllä. Niin. Jalla, laita kalenteriin. Mä tiedän, että kuuntelee. Niin, kuuntelee. Niin, en mä muuten voi spoilaa. Ensi kesänä, laita kesäkuun kalenteri. Mut mieti kaveri, on se aika sadisti, että sä kutsut kaikki 10 eniten juovaa kaveria mökille. Kello kaikilla stressiä ja niillä on vaan yksi päämäärä, vetää itsensä ihan semmoiseen... Ihan naulan päähän. Aivan naulan päähän. Semmoisen solmuun, että sä et pysty juttelemaan niidenkaan mitään. Mutta sehän on hauska, kun laittaa videot sinne ryhmään, niin sehän naureskelee, hiittelee itse. Se on ihan tavallaan sen huvia. Katso, kun te konttaatte ja oksennette. Toihan on sairasta. Toi on sairasta. Toi on todella sairasta. Mun mielestä se on todella sairasta, että miten hän pystyy tuohon noin. Mutta ei se mitään. Tuli vaan mieleen, että mökin omistaja, niin ainoa ketä on selvinpäin. Timpalle terku. Timppa kävi 2 päivänä festareilla. Ja... Se tuli junalla.
aina siihen niin. Joo, toi Roosteni ei näkynyt, mutta Pennasen Simppa näkyy, okay. Simo oli ja sitten oli Nurmisen Aleksi oli. Joo. Mäkisen Antti kävi, okay. Porukalla ne oli ja ketäs muita meitä oli. Oli huikeat festarit. Paljon tuttuja naamoja. Oli paljon tuttuja naamoja ja paljon oli meidän kuuntelijoita ja näkyy jengi viihtyy hyvin näkyy ja kuulu. Mutta tuossa mä tykkään, että jos toi on toteutunut niin kuin mä sanoin sulle, että istu hetkeksi aikaa alas ja pääset vähän fiilistelee, niin sä näet vähän sitä juttua, koska siinä on aina semmoinen huono puoli, kun oot itse järjestänyt, niin monesti se menee vähän ohi, mutta ainakin puheiden perusteella niin äijä on päässyt fiilistelemään. Riivikon Ripankaan istuttiin siinä ja Toni oli. Ja Ivalosta ihan? Tuli. Kova. Se soitti jo itse asiassa. Joo, 2 päivänä oli siellä. Ja mites Siivikko? Ei mitään. Siinä revittiin keisaria Siivikon kanssa. Ja Siivikko muuten, sä tiedät, että se on ollut niin kuin Hartsun betonimiehiä. Niin. Nyt se maistui näitä keisarin lonkeroita ja sehän rakastaa. Sillä tiellä on nyt. Se on vieläkin siellä. Sillä tiellä. Siivikko imee vieläkin keisaria siellä. Miten menikö Siivikko yöelämään? Oliko se missään yössä? Joo, mä voin laittaa sulle kuvan, kun Siivikko otti pojat kainaloon. Siellä oli meidän duunitekijät nukku baarissa Siivikon kainalossa. Ei. Sä lähdit aina mökille sitten tai tuonne kämpille. Ja... Joo, itse asiassa mä näin sen siinä, oliko se nyt, mikä yö se oli nyt se peli tuli, mutta mulla oli kroppa kävi niin kierroksilla, että mä menin joskus 1 aikaa, 12:30 pääsin ehkä kämpille, mutta sitten peli alkoi joskus 3 jälkeen. Niin pääsin aina katsoa eka eränkin, kun ei saanut vaan unta. Tänään sauna päälle tästä, kun pannaan kästipurkkiin ja pikkuporeet. Ja... Eikö mulla tulee semmoinen sosiaalinen ähky, että liikaa, kun se kova levy täyttyy, kun sua sä saat koko ajan aistit, tuntusarvit pystyssä, kun jengi repii sua ja tulee pyytää kuvaa ja muuta, ja sit sun pitäisi kumminkin olla sellainen herrasmies, että ei ottaa kaikki huomioon. Kyllä. Se vaatii aika paljon kova levy, vaikka se ei ole fyysistä, mutta se on henkistä. Ei kun se on just näin. Ja kyllä nyt siis tällaisen tapahtuman jälkeen, niin onhan sulla se 2 viikon niin kuin vapaudu sosiaalista tilanteesta kortti käytössä. Kyllä. Joo. Ymmärrän sen. Ja kyllä mä tänään oli Superterassilla oli paljon Iron Maideni on eilen ollut keikalla stadissa. Tai oli niin kuin maanantaina. Kyllä. Oli paljon Iron Maiden faneja ja sitten oli paljon myös meidän faneja, niin Lärvistä huudeltiin, vaikka yritettiin olla siellä kuppi siellä piilossa. Niin. Joo. Huhhuh. No mutta se on nyt alta pois ja nyt se on ohi ja nyt vähän huiliin, niin sitten se rupeaa kirkastua mieli. Voin kertoa, että sutkin on kutsuttu, Kime kutsui sutkin Kimefokitsiin, että sinne lähdetään huilaa sitten lomalla, että Kuopio yöhön. Mites muuten sulla, jos miettii, nyt tuossa tulee kesäloma, niin onko sulla semmoisia suunnitelmia ja juttuja? Onhan tuossa paikkaa ja mitään, meillä on sullakin tapahtumia, yhteisiä tapahtumia meillä on. Niin. Onko meillä pari ainakin? Pari taitaa olla jo. Joo. Kimefokitsi ja yksi toinen ja mitäs muita siellä oli. Mutta sitten kyllä mä pääsen lomaannekin. Niin. Kun se on kumminkin, sä oot lomalla töissä, niin sekä ei anna hyvä vaihtoehto. Ei todellakaan. Semmoinen mökki mä haaveilen mökistä. Voitaisiin me ostaa joskus mökki? Joo, ostaa semmoinen jengi viihtyy mökki. Missä olisi kunnon bileitä? Just sais paljon. Se on hyvä. Tiedätkö sen reiviluola? Mä haluan vesiliukumäen. Ei, mutta mä haluaisin semmoisen oikeasti mökin, että sulla olisi terhi siellä rannassa, sä voisit käydä kalassa, painaa terhiä siellä, se terhin kanssa olla siellä ja sitten ottaa jossain vaiheessa mela käteen ja mennä saunalauteelle ja viettää oikein pitkä ilta. Niin. No nyt kun myyt on tolleen noin kauniisti, niin miksei? Niin. On hienoja sanoja. Kyllä. Hei, Grillen Chillistä ei varmaan tarvitse enempää puhua, mutta yksi mikä äijääkin varmaan... Menikö teidän tapahtuma muuten hyvin? Meni joo. Me oltiin ainoa vaan, että oli siinä oli silloin torstain päivällä oli sadepäivä oli silloin. Ja sitten ei ollut varmaa, että miten se sade loppuu, niin sitten tapahtuman pääjärjestäjä teki sellainen ratkaisu, että he siirretään kaikki sisätiloihin. Ainoa mikä se tekee ongelman siinä vaan, että se hävii se tapahtuman tuntu siitä, koska se hajantuu vähän eri puolille taloa sitten. Niin, mutta ei se mitään, siis siellä oli useampi 100 ihmistä kävi siinä liikuttaa. Ei se oli ihan, se meni hyvin. No niin, hyvä. Itse Sepolle, Super Sepolle iso kiitos, se on huikea apu oli siinä, niin sitten tuli kikka ja noin
Mikko tuli, Isukki tuli jossain kohtaa sitten, kun ne pääsi tulee jeesaan, mutta se oli hauska, ei se mitään, mä dikkasin, siellä oli Ville Long, tää sulkapallopelaaja, joo. Se oli pitämässä siinä meidän vieressä kanssa omaa juttua ja muuta, niin se meni hyvin, mutta ainoa vaan harmi toi, että sää oli silloin päivässä aikaa, oli vähän huono, sitten sen verran siirrettiin sisälle ja loppujen lopuksi ilta oli sit helvetin hyvä täällä Helsingissäkin, mutta kun se järjestäjä sanoi, että hänen pakko laittaa nämä tapahtumakartta-ohjeet tai alueet pihalle sitten näytille ihmisille someen, niin sitten sitä ei pääse enää muokkaamaan, kun jos se menee hirveän viime tinkaan. Niin eli pihalle ei satanut? Ei satanut loppujen lopuksi. Mutta oli sateen vaara ja uhka. Joo, niin sitten se sanoi, että kun hän tekee nämä kartat, päivittää vielä kerran, niin sanoi, että hän ei rupea päivittämään tuntia ennen tapahtumaan niitä, että ne pitää nyt laittaa vaan ja teki ratkaisuja sisälle. Mutta ei se mitään, se meni hyvin, se meni siinä mielessä hyvin. Niin. Hei, meillä on sit kun sä saat sun päässä jossain kohtaa takas ihmisten ilmoille, niin meillä on dartsitapahtuma tulos, Jonttu. No totta vitussa meillä on dartsitapahtuma. Mikä dartsitapahtuma? Meillä on me ollaan varattu nyt tuollainen 1200 neliön halli. Mutta se on vasta syksyllä, mutta meidän täytyy rupea rakentaa sitä nyt. Ja mulla on hyviä uutisia ja sitten on osa huonoja. No. Ei, mutta siis ei. Anna hyvä teka. Ei, siis halli on varattu, se on hyviä uutisia. Anna huonot Eikä sitten tuosta mattohommasta, kun me joudutaan matottaa se, niin Jesse kävi itse asiassa tuolla tapahtumassa, ryn tapahtumassa, joo. Niin heitti hinnan siitä matosta, niin ei ole huolta, se on ihan järki. Okei. Eli ollaan sillä lailla, että saadaan muutamia juttuja. Mutta voiko se perua vielä? Kaikki pystyy peruun. No niin, perun. Niin Mutta jutellaan siitä sitten, kun sä oot saanut tuon sun pään kuntoon. Niin siis nyt, onko sä oikeasti nyt tekemässä sitä jengi viihtyy Darts Openia? No eikö me tehdä? Ei. Ja me juteltiin Jessen kanssa, että Jessehän järjestää sitten vastaavan oman tapahtuman Oulun suunnalla ja Oulussa sitten tavallaan dartsitapahtuma ja meillä on Helsingissä oma. Niin sitten tehdään semmoinen päättelee, että sieltä lähtee vaikka leikitään 4 parasta. Tulee pohjoisesta ja 4 parasta Helsingistä, niin pohjoinen vastaa etelä päättelee dartsissa, niin sitten vaikka ensi keväänä olisi. Niin joo. Mutta jutellaan siitä, että nyt ei tarvii, mä ymmärrän, että se on nyt no just, ei mitään. Ei se, mä haluan perustaa darts-tapahtumaa. No mutta sä oot ollut vanha tikaheittäjä. Mä oon vanha Sähän menet mökille, niin sä oot mökkitikaheittäjä. Niin Mökkitika SM. Hei sen verran, tässä puhutaan muutama sana. Onko sä kerkinyt katsoa yhtään lätkää? NR playoffit menossa siellä. Nyt kun ollaan, niin yöllähän on ollut peli. Niin, tai eikö tiistai keskiviikon välisenä yönä? Se menee silloin vasta. Joo. Eli Ime just sanoi, että miksi on näin pitkiä 2 yön taukoja? No, eikö ne katso, ne lentää sitten? Mikä se on se etäisyys? Niin, se on pohjoisin ja eteläisin. No joo, Edmontoni on siellä lännessä ja Florida on siellä. Siinä muistakaa pisin välimatka noitten joukkueiden välillä. Niin, mä ymmärsin koko NRissä. Jaa. Varmaan se, että annetaan vähän aikaa siinä. Mutta mitä veikkaat, nyt on voitot 3-2 Floridalle. Nyt ensi yönä pelataan NS on katkolla ensimmäistä kertaa, niin nouseekin Edmontoni? Ollaan Edmontonin himassa. Mitä veikkaat, meneekö tämä 7 peliä vielä? Pelasi nyt toisen himassa, nehän oli viime peli himassa. Se oli Florida, eikö sulla hima? Ei, kun Edmontoni pelasi himassa nyt edellisessä. Oliko niin? Oli. No sit se on, sori. Kyllähän Florida katkaisee himasta, vaikka mä öljymies onkin. Mä just olin tuolla jätkien kimanttiin sanottiin. Kalusto on vaan niin kovaa. Oot oikeas, joo. Niinpä. Niin, joo. kyllä ne nyt haluaa himassa voittaa. Eli se katkee nyt tossa toi. Niin, valitettavasti. Kannu nousee himassa ja 2 kertaa peräkkäin. Back to back. On se Florida kova. Mitä sä veikkaat tuommoinen McDavid nyt, kun sä oot hakannut 2 vuotta finaaleissa päätä seinään ja sä oot kumminkin aika ok pelaaja, niin mä näin jonkun pätkän, mikä oli viime finaalien jälkeen tuli, missä Raivossa siellä pukkarissa, näit sen pätkän, kun ne hävisi se oli ihan sellainen hiilenä. Niin mitähän tämän finaalin jälkeen sit jos häviää? Eiköhän se ole siinä. Se on kun Tismo, niin se on siellä katolla hyppäämässä. Mitä sä oot mieltä siitä, nyt on puhuttu siitä, Floridaahan on tosi kevennetty, niitä on osa, mä en muista nyt ulkoa niitä joukkueita, mutta osaria NR-joukkueessahan on tosi pienellä verotuksella versus muita. Ja Floridahan kuuluu niihin osavaltioihin, missä on pieni vero. Niin Florida saa
no heitetään nyt lonkalta, että joku Reinhardti, mä en nyt muista niitä, mitä ne on ulkoa, mutta sanotaan, että Floridassa on 5 miljoonan pelaaja, sillä jää niin kuin näppiin, ja vaikka Edmontonissa se olisi 11 miljoonaa. Kyllä, joo. Niin ne saa niin kovan nipun ja kaluston sinne kasaan. Halvemmalla, niin. Koska pelaajahan kiinnostaa se, että paljon hänelle jää fyrkkaa käteen loppujen lopuksi. Ja eihän pelaaja tarvii 10 miljoonaa, jos on tyytyväinen vaikka se 6 miljoonaa, niin siellä maksetaan Floridassa just 7 miljoonaa, vaikka leikitään näin, ja sitten siellä Edmontonin päässä se on 11 miljoonaa, jotta ne saa saman verran rahaa. Sähän pystyt kasaamaan halvemmalla hinnalla tavallaan kilpailukykyisen joukkueen. Niin mitä sä oot mieltä siitä, että noin kevennetyn verotuksen tai pienemmän verotuksen osavaltion joukkueet, niin ne saa tommosia nippuja pienemmällä. Ja sitten kun niillä on se sama budjetti, niin se on ihan uskomalla kalusta. No, mä luin toi lehtiotsikon vaan, niin mä oon sitä mieltä, että se pitäisi tasaa jollain. Mikä se kompensaatio on. Niin, että kun se raha kumminkin ratkaisee, se on iso osa sitä bisnestä. Se on bisnestä. Niin se pitäisi olla niin, että sitten Edmontonilla pitäisi olla X määrää isompi se verotuksen verran isompi budjetti, jotta se olisi tasavertainen. Niin silloin sä pystyt houkuttelemaan äijiä sun joukkueeseen, mikä on samalla tasolla kuin vaikka Floridan joku toinen äijä. Kyllä. Sitä mieltä mä oon. Joo, mä luin ton noin. Toi on ihan mielenkiintoinen systeemi. Niin mutta näköjään ei se aina takaa sitä mestaruuttakaan, että vaikka sulla on se pieni verotus, että nyt Florida on ollut pari vuotta tässä nyt Stanley Cupissa. Silloin kun ne ei pärjännyt, niin tästä ei ikinä puhuttu. Nyt ne on ruvennut pärjää, niin nyt puhutaan. Kyllä, joo. Mutta katsotaan kuinka käy. Mä toivoisin, että se menisi 7 peliin vielä, mutta niin kuin sanoit, Floridan himapeli, niin aika haastava. Ja tuolla oli junnut, sen verran vielä täytyy urheilusta ottaa nopeasti, niin junnut U21-vuotiaiden EM-kisat menossa siellä, niin eikä otettiin hienosti Hollannin 2-2, 1 piste pois ja sitten seuraava hävittiinkin 2-0 sitten Ukrainalle, niin ei mennyt hyvin. Ja sitten hei, äijä tikkaa foodista kattoo, nyt alkaa seurajoukkueiden M-kisat. Okei. Eli 32 joukkuetta pelaa, alkoiko nyt 13.6. Onko noin joka vuosi? Mä näin. Ei muista, mä eka kertaa törmäsin tuohon noin. Joo. Että voi olla, että se on joka vuosi ollut, mutta sitä vaan nyt nostettu enemmän someen ja tonne juttuihin. Mutta 13.6. alkoi ja kestää melkein kuukauden. 32 jengiä, siellä oli aika kovia jengiä ja siellä oli ihan ympäri maailmaa sitä porukkaa. Niin, kannattaa tsiikaa, jos on Fudiksen ystäviä. Niin, ja mieti, hei, ensi vuonna tulee, kun on Fudiksen M-kisat, niin kun on 48 joukkuetta, niin oliko se 6 vai 5 viikkoa kestää, tässä on 6 viikkoa kestää noin M-kisat, kelaa. Ensi kesänä. Niin, eli kun se on aika pitkä aika, 1,5 kuukautta, ja niitä pelejä tulee joka saatanan päivä. Siinä on penkkiurheilijoille vähän kattomista. Niin, kyllä. Mutta sitä se on. Hei, mä huomaan, että sä oot väsynyt nyt, niin päästetään sut saunaan ja muuta, niin hei, käykää katsomassa hikipanta.fi. Siellä on mitä sä haluat? Nappia painaa. Mä odotan sitä, että sä oot luvannut tänään jotain. Ai niin, muuten itse asiassa oon luvannut. Maku Corneri piti starttaa tänään. Nyt paina se huikea intro, minkä sä duunannut. Mä oon odottanut. Älä viitti. Et oo tosissas. En. No mä laitan sulle täältä, mä laitan. Sä et oo tehnyt sitä makuinta. On. Mä oon tehnyt. Maku Corneri. Tää oli, itse asiassa nyt mä löysin täältä näin. Katsotaan, jos mä löydän täältä näin. Niin. Katsotaan, mitä perkele täältä löytää edes. Mitä sä nyt haluat? No mitä mä nyt haluan? Mä haluan sen intro tästä. Katsotaan Noniin. Tästä näin, niin mä laitan sulle. Noniin. Tää on ihan huikea. Niin tämä mä tein viime yönä ja tää on... Siis oikeesti kiva, että sä oot panostanut. Mä tätä on odottu monta viikkoa. Ja kuuntelepa tää. Ja roiku. Mitä mieltä oot tästä tunnarista, mikä mä oon tehnyt? Kiitos. Onko tää makukorneri? Tuliset. Ihan hirveet. Olemme näin lapsellisia. Oot oikeesti. Hei, mä olin ottanut... Katoit sä tuon Tuliset-sarja? Kerkisit sä kattoo sunnuntain Tuliset? Katoin, joo. Oli hyvä. Oli hyvä. Joku valitti, että oli vähän liian mietoa, kun alkuperäisessä formaatissa ne on ihan sikatulisia. Mutta no, mä tein sen noin.
Niin. Oliko se tietoinen, että tavallaan mennään noin? On siis jo, nehän oikeastaan ne vetää silleen niin kuin alussa, mutta suomalaiset on niin vauvasuita, tietsä. Okei, Jaajohan tykkää tulisista, niin se oli vähän, mutta kyllähän niitä reaktioita tulee sieltä. Mutta hei, pitemmittä puheitta, niin nyt... Makukorneri. Makukorneri, Aten makukorneri. Hei, mä oon valinnut tänne tämän kesän tulevia hittejä. Okei. Miten nämä menee? Nämä on tämmöisiä nämä lasipulloja. Miten sä sanoit näitä? Nämä oli hot sauce. Hot sauce. No niin, kato. Mä katsoin sun sarjaa, niin hot sauce. Kyllä. Ja mä oon ottanut täältä tämmöisen Heimon kastikkeen tuoteperheen. Ja No, nyt on tuttuja tuotteita. Onko? Oo. Mutta mä en tiedä, ei välttämättä ihmisille ole tuttuja, mutta saataisiko meidän sillä että ne, ketä katsoo videoa, niin saataisiin... Joo, Eetu, laita ne ruutuun. En syönyt, sulla on vähän tekemistä. Oh. Niin laitetaan tuonne someenkin, niin pääsette sitten näkemään ja laitetaan linkin. Mutta tässä on ensimmäinen. Eli sä oot tuonut ton Heimon Original 5 tänne vai? Ei, tässä on vähän kaikkia, tässä on montaa. Okay. No niin. Eli Heimon kastikkeen hot sauceja maistellaan nyt. Tässä on ensimmäisenä Chipotle caramel onion. Okei. Okay. Katsotaan tuosta, mä otan pienen. Otas tosta. No anna tän. Sä olet kumminkin. Tää on 3/10 tulinen. Ja itse asiassa tiedätkö mitä? Sä ymmärrät noista kastikkeista. Tää on niinku... Mihin toi sopisi tommonen? Karamellisoitu sipuli ja chipotle eli savuchili. Muista on aika hyvä. Tää sopii pizzan päälle, makaronilaatikkoon. Se on korkki. Niin. Sä voit tehdä tästä majoneesin. Mä antaisin makuna onko meillä asteikko 1-5? Niin, vai onko puolikkaat? Niin. Mä antaisin mä annan 3,5. Mutta se on hyvä. Niin. Yksi mitä mä kaipaan aina näistä, kun tää on hot sauce, mä tykkään, että on vähän tulisuutta. Mutta toi on hyvä. Mä annan 4. 4. Mä tykkään tosta karamellisoidusta sipulista. Chipotlenkaan hyvin. Sitten meillä on habanero garlikki. Siinä on mun lemppari. Sama Heimon kastikkeelta, niin otas tosta. Eli tän chipotle... Tässä on vähän potku. Tossa oli On vähän potku. Tuo on hyvä potku. Tosi hyvä. Tässä mä dikkaan. Tällaisen pitää ollakin. Tästä... Tän habanero garlikki on ehdottomasti lemppari. Tällä saat esimerkiksi makaronilaatikkoa, kaikki laittaa ketsuppia. Paat tätä, niin sit tulee ihan täydellinen, mutta tulee myös sikahyvä pizzan päällä, mutta tossa majoneesi. Joukko. Tällaista tyrkkaa majoneesin tulee aivan täydellistä. Tuo on muuten hauska, kun ihmiset käyttää ketsuppia. 5/5. 5/5 tulee multakin. Niin ihmiset käyttää ketsuppia aika paljon. Mä just tykkään käyttää tämmöisiä ketsuppin tilalla. Mä dikkaan tehdä munakasta, niin sit munakkaasta tarvii aina pientä makua. Niin. Sitten otetaan seuraava, tässä on Louisiana heimokastikkeen. Käydään vähän sitä, ihmiset näkee sen laatikon, mikä sulla on siinä, niin käydään vähän sinne, noin. Näkyy. Näkyykö se nyt tuolla? Katsotaan, näkyykö se? Näkyy hyvin. Otetaan tuosta Louisiana. Ja kiitos Heimolle, osaat ilmeisesti saanut nää. On saanut, joo. No, tuote saatu. Hashtag tuote saatu, koska mä tuosta ja laatikosta päättelin, että kaupasta et ole hakenut. En ole. On muuten hyvä. Tää Louisiana on... Louisiana. Sen verran voin sanoa katsojille, että on vedellyt näitä Heimon kastikkeen Original 5 hot sauceja. Toi on hyvä. No. Se oli hauska, mä katsoin sitä sun tuliset juttua, niin sitten Jaajo puhui sitä, että se on just tämmöinen, että se pystyy ottaa näitä kastikkeita ja maistella niitä. Ja mä oon itsekin samanlainen, että mä käyn jääkaapilla ja nappaan teet sormen päähän vähän. No sä et kyllä vedä. Ja minä kyllä vittu just vedän. Et vedä. Sitten otetaan seuraava tuossa, kun menee Jonttu vetää edellistä. Tää on hyvä. Heimon kastike. Paljon sä annoit tälle? Niin totta. Louisianalle. Mun mielestä on 5/5. Se ei ole niin tulinen kuin toi habanero. Heimo kuuntelee ihan varmaan. Mä oon sanonut Heimolle, että tää on niinku heikoin näistä 5. Okei. Mut kyllä tää jotenkin nyt tää... Sit varmaan toi makuaisti mennyt tossa viikonlopun aika. Tiedätkö? Miten tää niinku... Eikö se aika hyvä? On tää todella hyvä nyt.
Jos mä vertaan tuohon habaneroon, niin totta kai mä annan 4. Mä annoin 5/5. Mä annan 4 kanssa. Sitten on seuraava, niin otetaan Heimon kastike taas ja Reaper sauce. Eli tiedätkö Reaperi on? Tää pitäisi olla tulisempaa taas kuin Luusi ainakin potkii. No nyt paat reilusti sitten. Onko tässä kun tää näkyy nämä numerot, että mitä se lukee? Heat. Mitä tässä lukee, vitsi mä näen? Heat 9/10. Onko se tulisuus? Eli tää on melkein tulisimpi. Tää on näistä Tulisin, okei. Eli nyt Heimon kastikkeen Reaperi lähti siinä. On muuten tulisempi kuin Louisiana. Ai saatana, tekee hyvää. Mä Tää helvettiä. Kato vittu, mun ihan kananlihalle vittu. Kato mun jalkoja vittu. Näet Ai saa! Tossa sulle. Testaa säkin. Hot sauce ja Reaperi. Ota siitä. Toi menisi semmoisen ketsupin kaa, vois vähän himmaa. Ois vähän himmaa. Itse asiassa niin tää on eri hyvän makuinen, mä tiedän. Ja tässä on potkuu, niin teistä tää voisi ottaa jollekin kaudelle tulisiin messiin. Häh? Kyllä. Mutta tää makuhan on ihan sika hyvä. Se on hyvä. Siinä on potkuu vähän enemmän kuin noissa muissa. Ei tässä nyt hirveästi ole potkuu, mutta on jees. Siis tää on todella hedelmällinen tää maku. Mä otan vähän lisää. Mikä sanot pisteet tolle? 6/5. Mä annan 4/5. Tää on Heimo, tää on todella onnistunut soossi. Ja mä voisin ottaa tän jollekin kaudelle tulisiin. Meillä on nyt kuvattu tuo eka tuotantokausi. Niin tonhan voisi iskeä siihen riviin. Todella hyvä. Nyt tulee mun ehdotussuosikki. Okei. Jalapeno lime. Ja mä tein itse asiassa tortilloja tuossa yksi päivä. Tää sopi hyvin sinne. Mulla oli kana-asia välissä ja jalapeno limeä sinne väliin. Niin meikä dikkaa tästä nää. Toi on myös miado ehkä. On. Mutta tää oli hyvä just kanankaan mä dikkasin. Okei. Jalapeno lime. Tolle mä annan 5/5. Toi on ihan semmonen, että voi tunkea ihan mihin vaan. Mä tykkään jotenkin limestä ja jalapeno just. No, tosi hyvä. Happo ja tulisuus. Niin. Mun tosi hyvä. Tää on Vitosen tuote kanssa. Ihan selkeä. Nyt rupes toi Reaperi tulee tuolta. Olis meidän habanero garlicki? On. Tässä on original 5. Noniin. Eli kaikki 5 on siinä. Mut sit täällä oli tämmönen. Mikäs se on? Tää oli tää testipullo. No mut eihän me sitä ihmiset ihmettele, mitä se sit on. No mut voidaanko me tavallaan antaa Heimolle painetta, että tää tulee myyntiin? Annetaan. Koska Heimo toi siis meille aikanaan, miten sulla jäljellä? Mä haluun ton muuten. Et ota. Otanhan. Eli hot honey. Tiedätkö mitä mä dikkaan? Mä tykkään vetää pizzoja ja sit tulla tommonen, vaikka joku kana, onko se joku pollo, mihin laitetaan semmoista barbecue-kastiketta. Joo. Niin mä laittaisin tän sen tilalle, sen barbecue-kastikkeen. Ai hot honey? Niin. Mä otan tän pullon sulta. Mä oon vetänyt jo oman. Älä ota, kun se on maistias pullo. Mä maistetaan ihmisille. Mut hot honey siis on, nyt mulla on esimerkiksi ollut siinä Tuliset-sarjassa. Toi on tosi hyvä. Jaajohan keho. Toi on tosi hyvä. Joo. Makee ja sinne pieni potku. Kyllä. Yksi mitä mä tekisin Heimo tohon nois pystyyn, niin ihan snadisti potkuu lisää. Pikkasen potkuu lisää. Jos mä mietin, tai sit noista voisiko noistakin tulla 3 eri versiota tai 2 versioa? Voi ja potkuu vähän, mutta rasvainen pepperoni pizza, niin siihen tää hot honey on täydellistä. Okei. Kokeilepa. 6/5. 6/5 ja snadipotku tai 2 eri versioa, missä on enemmän vähän potkua, niin mä dikkaisin vielä. Sitten se on 7/5. Mut tosi hyvin, meikä dikkaa. Noita mä otan meikän juhannuspöytään mukaan tuonne Müncheniin. Niin, se on hauska, mä oon tehnyt
No, tutkimustyötä ja mä oon käynyt käyttämässä noita, maistattanut meidän kavereille, niin kaikki on digannut. Saako heittää yhden mainoksen? No. Kastikekauppa.fi. Sano kastikekauppa.fi. Kastikekauppa.fi, sieltä löytyy nämä. Saadaanko sinne mitään tutustumiskoodia? Ei, saadaan varmasti, mutta hei, tiedätkö mitä? Nehän voi sponssaa meille niitä soosseja. No totta. Ja sullekin BBQ. Totta. Niin, vähän me ollaan hölmöjä. Niin. Polttaako? Ja riipperi. Polttaa, kesäkatu kuule. Nyt alkoi hiostaa, kato. Onko mitään hajua, minkä hintainen tuonne pullo voisi suurin piirtein olla? Ne vaihtelee vähän pulloittaa, mutta siis se on tyyliin 4 eurosta 6. Niin, eli tavallaan todella kohtuuhintaisia. On kohtuuhintaista. No, ja sen mä tiedän, että 55 euroa kun painaa ostoskoriin, niin ilmaiset postit. No niin, eli yhtä pulloa ei kannata kerää tai ostaa, koska se on sama hintainen kuin, tai kalliimpi on postimaksut oikeastaan. Ja nyt kun te kuuntelette podcast-jaksoa, niin mä oon itse asiassa roodaamassa omiin sinappeja just sinne. No niin. Kastikekauppa.fi, käykää katsomassa. Sieltä löytyy Heimon kastikkeet. Mitäs kaikkea muuta sieltä löytyy? Kaikkea ja mitä. Esimerkiksi noita mun tuliset sarja soosseja. Noniin. Ja tässä on hauska yhdistävä tekijä nyt Heimolla ja tulisilla. Joo. Mulla on se Ctrl-Alt-Delete, se viimeinen. Joo. Niin se on Heimon kastike tehnyt sen soossi. Ootko Nyt se rupes... Sulla on tuo tuliset sarja, niin ootko tehnyt mertsiä vielä siihen? En mä. Mä mietin vaan, että sun olisi kannattanut kastikekauppaan niin, että olisi ollut kun tilaat vaikka tiedät, 100 eurolla saat jonkun teepaidan kaupan päälle tai mikä. No, mutta se nyt kaikkea, ei pysty ihan kaikkea. Mä ymmärrän. Ja mä kerron näissä etikettiin tekee, niin kuin huomasit siinä tuliset. Laitettu tolleen vähän omalaatuisesti. Se on vähän mun käsialaa, et se. Näin. Eikö se ollut hieno? Oli todella. Mutta se on Heimon tekemä ja sun pitää nyt se maistaa. Ja mä maistetaan sulla, jatketaanko me, mitä sä haluat, että mä maistan? Ihan mitä vaan. Mitä vaan. Tässä oli mä otin näin ja hei, toi tunnarikin meidän pitää saada vedetty uusiksi. No nyt kun loman aikana pyydetään Uunoa tekemään, tiedätkö meille hieno. Hieno tunnari, niin. Ja nyt me tarvitaan sitten tähän joku pöytä. Kyllä. Loman jälkeen. Kyllä. Ja sitten makukorneri tulee isompana ja hienompana ja mulla on pallo nyt seuraavaksi. Noniin. Eli me tullaan loman jälkeen elokuussa back. Tunnari ja pieni pöytä. Mä hoidan pöydän tähän ja pallo on mulla. Noniin. Atte pääsee maistelemaan tekopilluja. Mutta näitä löytää nyt jo kastikekauppa.fi. Käykää, jos haluatte. Testataan makukornerissa, mikä on parhaimman makuinen Satisfyer. Juhannukseksi ei kerkeä, se on fakta. Mutta kesä on vielä alussa, niin te pääsette testaamaan tässä kesän aikana. Niin. Voi käyttää, taas jos tämä Louisiana, mä unohdin tässä selittää, että mihin nämä on, mutta Louisianahan on todella hyvä siipikastikin. Joo. Eli tätä voin sekaan, niin ai. Ja kaikki nämä pystyy laittamaan voin sekaan ja pöytämausteena ja nyt meni. Nyt meni. Hei, Atte, ennen kuin jäädään kesälomalle, niin mitäs sulla on kesälomalla? Meillä on pari tapahtumaa, niin mitä on kesälomasuunnitelmia? Meillä on sillä lailla tilanne, että kun Kikka meni pitkästä aikaa töihin, 6 vuoden jälkeen töihin, niin totta kai hänellä ei ole lomia. Ei tietenkään, en ole vasta seuraavaa. Niin, ja mut lapset on sitten mun kanssa, niin me ollaan 6 viikkoa sitten lasten kanssa. Niin. Siinä pääsee repiä vähän tötteröistä. Mutta mitäs lomalla, niin itse asiassa en tiedä. Mä kysyin Kikalta, äijä painaa puuhamaahan ja... Kyllä. Mulle ystävät rakkaat, mulla on ihan turha laittaa viestiä, että lähden ryyppää, kun mä oon lasten kanssa. No ehkä iltasi voi kerkeä johonkin käydä, kun Kikka antaa mulle vähän. Visulahti, siinä on kesäloma tahti, Talmisen tahti, ota suunnaksi Visulahti. Metsä sillä lastenkaan nyt kahdestaan. Sillä asuntoautolla. Viisulahti, Puuhamaa, Särkänniemi, Linnanmäki. Me puhuttiin just ton Kikan kanssa, että mä halusin asuntoauton ja Kikakin haluaisi. Se on aika hauskaa hommaa ja sitten kun lapset on vähän vanhempia, niin se helpottuu se homma. Niin mä halusin joskus äijänkaan vielä painaa sillä roadtripin, että ottaisiin bodykamat ja kierrättäisiin Suomeen ympäri, käytäisiin tekemään eri lähetyksiä 2 viikon aikana. Kyllä me saataisiin tehtyä 2 viikon aikana. No milloin sä ostat se asuntoauto? No ei me tarvitse vittu ostaa sitä, kun vuokrataan. Okei. Ilman, kun nämä menee niin kalliiksi, kun kaikki pitää ostaa. 70 000 € auto. Mä tulin tuossa järkiin ennen
ennen kuin mä ehdotin sitä taksia myydään mainospaikkoja, niin en kyllä jaksa. Mulla ei enää, ei ne nalleja ole vaan kropassa. No. En mä jaksa, unohda sitä taksit, fake taksi. Menikö se nyt? No ei, se on mennyt, mutta en mä sitä jaksa. Kui? No kun se jää mun kontolle. Vähän niin kuin toi makukorneri, tiedätkö toi tunnarikin. Paina kerran se. Et jos on tässä, mä vaihoin sen. Niin, jos tässä on se, mihin sä pystyt, niin kyllä mä niin kyllä se fake taksi nyt unohtuu. Mitä? Mutta mitä roadtrippi? Ei, se olisi ollut hauska. Sä haluat päästä ryyppää eri kaupunkeihin. No, ei oikeastaan, vaan nähdä kaupunkeja. Okei. No mä voin kertoa, että sulle, että se ei tule tapahtumaan. Mä en ole lähes sunkaan mihinkään kuselle haisevaa lasikuitukoppiin vittu 8 viikkoa. Mä oon aikuinen mies, mun tarvii nukkua. No mieti, siellä on kumminkin isot ne vessat ja suihkut. Äikinkaan painetaan siellä. Joo, niin. ne on ihan vitu isot ne suihkut. Mä käyn siellä kerran, niin mä oon loppureissu siellä. Sitten jenkin kysyy, että miksi tää podi kaikuu, kun Jonttu joutuu tekemään vessasta se koko... Halo! Passa alkutunnari Saima. Atte tyhjänä tää septitankki. Oi jumalauta. Mut hei. No joo, totta. Mä lupaan harkita. Niin. Se olisi ollut vaan hauska roadtrippi, jollain tyylillä, mikä olisi ollut. Vieläkö sun tekee mieli roadtrippiä? Ei, mutta siis mä tykkään nähdä paikkoja. Edelleenkin mä tarkoitan, sä yhdistät koko ajan ton alkoholin tohon niin vitun voimakkaan. No mä tunnen mun sotaratsuni. Mä en oo tikkanen kuin... Hei, mä tunnen mun sotaratsuni. No just näin. Et sä näköjään tunne. Vittu Kime for Kidsistä mä laitan someen, niin täätte sitten kesälomalla. Mitä helvettiä. Oi saatana. No mutta äijä sanoi mulle vielä, että sun rooli on lähteä sinne juottamaan ihmisiä. Kyllä, se on viihdyttäjän rooli. Niin. Kyllä minä tunnen sotaratsuni. Mutta ei se ole hyvin sanottu. Ei se ole hyvä. Aja sitä varsa. Vaan se potkuri pyörii. Mutta joo, lupaan harkita. No. En sano ei. Mietipä tälleen näin, että... Mutta se pitää olla semmoinen iso hymeri. Joo, semmoinen iso. Joo, ei mitään pieni. Tehtäisiin yhteistyö jonkun kanssa. Joo, joku vuokraa meille semmoisen iso hymeri. Mutta siis mä tarkoitan... Se pitää olla leveillä ovilla, että mä mahun sisään. Mutta mä tarkoitan sitä, että jos me vedettäisiin vaikka 2 viikon lenkki, ja käytäisiin eri nähtävyyksiä, tehtäisiin jaksoja sieltä, me saataisiin tehtyä siinä puolen vuoden jaksot samalla. Kyllä. Joo. Tätä mä tarkoitan. No päästään vähän Suomea kiertää. Niin. Ei tarvitsisi ryypätä. Ei tarvitsisi. Ei ole samanlainen silloin, kun oli sulla Twitchi. Se oli kyllä raju. Milloin se oli? Se oli 2020. Oliko se ennen covid vai jälkeen? On se ennen covid ollut. Ei ollut, kun covid oli päällä, kun me arvottiin, että päästäänkö me lähtee. Eikö ollut? Aika menee niin nopeasti. Oli miten oli, mutta näin se on. Se oli raju. Se oli raju. Pitää oikeasti tarkastaa, että milloin meillä oli road trip. 2020. Niin mä veikkaan, että se on ollut 5 silloin. 5 vuotta sitten. Niin. Joo, oli raju. Oli. Mutta lähdetään kiertämään. Ymmärri. Mutta hei, ennen kuin toivotellaan kesälomia, niin kastikekauppa.fi. Siellä löytyy kastikkeita, nämä Heimon kastikkeet, mitä maisteltiin. Sitten hikipanta.fi. Siellä löytyy mertsiä. Jengiviihtyy.fi. Sieltä löytyy linkit. Atte myös toi, mikä Atte sun päässä, se uusi lätsä. Uusi lätsä löytyy sieltä ja sitten siellä on aurinkolaseja on mennyt. Joo, ja näitä golfpaitoja. Ei. Golfpaito vittu. Jäi kotiin. Näköjään. Noniin. No mutta niitä golfpaitoja löytyy sieltä. Kyllä. Käykää kurkkaa niitä ja hei, nauttikaa ihmiset ennen kaikkea lomasta ja nauttikaa kesästä. Suomen kesä on lyhyt ja ytimekäs. Käykää festareilla, nauttikaa ja käykää jädellä ja grillatkaa. Ja me jatketaan todennäköisesti, oliko elokuussa puhetta? Että... No viimeistään marraskuussa. Mutta... Eiköhän me elokuussa panna pillit pussiin ja mä muuten lopetan tämän. Niin ihan varmaan. Niin. No mutta mä ymmärrän, nyt huilaat hei. Ja Nyt huilataan ja nautitaan Suomen kesästä ja hei, hyvää kesää kaikille. Hyvää kesää. Laittakaa jengi viihtyy kuvia festareilta, jos teillä on fanikamoja päällä tai teepaitoja, niin se on kiva nähdä, kun ihmiset viihtyy tuolla. Laittakaa, täkäykää meitä, niin me repostaillaan niitä pitkin kesää sitten. Ja ei muuta kuin oikein hyvää juhannusta. Juokaa kohtuudella keisaria ja nauttikaa ja syökää hyvin ja älkää hukkuko. Ja olkaa ihmisiksi. Mukavaa kesää. Hyvää kesää. Moi moi. Moi moi. Moi
Moi moi.